No niin, meillä on täällä kuulkaas täysin outo peli. Nostetaan vähän tuota nettikameraa noin. Ja mitähän tästä nyt sanoisi? Tää on aika klassikko. Klassikko on hyvin outo. Ei ole välttämättä ihan täysin striimiturvallinen. Lähinnä musiikin takia. Musiikki on tekijän oikeudenalaista. Eli todennäköisesti jos katsotte tätä striimiä, niin asia on ihan ok, mutta että jälkikäteen niin voi olla, että on osa pelistä hiljennetty. Mutta ei muuta kuin Kojiman outoon maailmaan sitten niin. Ilman sen kummallisempia niin toivotuksia. Tämä on ensimmäinen kerta, kun mä oon pelannut tätä, joten pistetään tuosta lähteet kuntoon. Ja varmaan tänä iltana niin kuin ehditään katsoa oikeastaan alkuintro. Tällainen perinteisesti Kojiman peleissä, niin se on niin leffamaisia, että juonen kuljetusta niin kuin tapahtuu tosi paljon. No niin, senkin chattikin toimi. Ei muuta kuin eteenpäin vaan ja kantamaan jeksiä. Mä pistän normaalia, mä en tiedä oikeastaan niinku. Olisikohan tää. Mut on ehkä normaalin kokoiset tekstit. Hiukkasen jännittää tää, koska tää on sen verran nimekäs peli kuitenkin. Joo, ohjaaja on Hideo Kojima, 2019 toimintapeli. Ja tosiaan niin sen oman firman niin kuin ensimmäinen peli käytännössä. Niin kuin nelisen vuotta teki tuota peliä. Ja tässä oli GDC-luennon, katoin tuosta vastustajien tekoälystä, mikä oli aika edistynyt, koska tämä maasto on tehty nimenomaan pelaajalle esteeksi, eli tässä paljon niin kuin navigoidaan maastossa. Eli sellainen toimintapeli. Tässä kun peli latautuu, niin luen itse asiassa Wikipedia. Ja se mitä GDC-luennossa ne kertoi, niin että kun oli maasto tehty, itse asiassa niin kun kehittäjät lähti Islantiin vaeltamaan ja ottamaan inspiraatiota sieltä maastoon. Ja tämän jälkeen kun ne teki sen maisemat, niin pelaajalle esteeksi, niin sitten oli hirveä haaste niin kun saada tekoäly taas sitten niin kun. Aha. Dooms abilities vaihtelee niinku. Okei, yleensä peli ei kysy tota noin omaa syntymäpäivää. Dooms. Jaha.
Rope and stick. Once there was an explosion. Box. A bang which gave birth to time and space. Once there was an explosion. A bang which set a planet spinning in that space. Once there was an explosion. A bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion. Rain. Heavy clouds. Dirty hands. Sweaty clothes. The routine that I've learned to understand and know. Play my tricks, fragile mind, risk your head on me. Shut my eyes, I'm not here. Miten noin taustalla olevat on? Don't be so serious. Don't be so serious. Don't be so serious. Happosade. Sentään on vielä maailmassa. Ja hän ryhtää itse. Ja tipahti se peura. Tuo ei näytä hyvältä. Okei, se on vähän vaarallista näköjään. Pelaamaan.
itse se lastia. Tää näyttää, että mihin ei kannata astua. Ne taas päätyä tonne noin kuilun pohjalle sitten. Hyvä homma, Hirmanni. Noniin. Central Knot City. Hidastetaan, koska... Punaisista ei pääse näköjään millään tavalla kiipeilemään. Oho. Sateella voi liukastua. Tuohon suuntaan. Kiva, jos olisi niin kuin asteeton niin kuin juoksun nopeuden, kävelynopeuden säädin niin kuin Star Citizenissä. Noniin. Sateensuoja. Toi tyyppi sitä Walking Deadistä, toi Norman Reedus. Jaha. Jatkaa vähän kärsinyt. Nousee kananlihalle. Ja tämä.
kasvit kuolee sen ympärillä. Kasvaa ja kuolee, eli aika etenee nopeasti. Tää ei ollutkaan unta. Jaha. Se on joku hirviö, mikä menee yhdellä kerralla vaan pomppii ympäri. Aika jännä. Fragile. Siinä oli se peura. Ah, se on nyt. Ai, tää on niinkun kiinalaiset vampyyrit. Kukassa muuten olet? I think they're gone. What the hell? Didn't mean to grab you so hard. Tää on kosketeltu enemmänkin. Chiral allergy. Allergia. So, you have dooms, like me. I've got the extinction factor, but I think you got me beat. What's your level? You can see them, right? No, but I can sense them. Level 2, then. On doomi. What are you doing here? Trying to stay dry. Same as you. Time falls let up. My name is Fragile. Fragile. Yeah, I've heard of you. That right? Sam Porter Bridges. The man who delivers. Kuljetusmies. Ja koko peli perustuu asioiden kuljetukseen paikasta toiseen. Kuljetussimulaattori. Tavaroiden kantosimulaattori. You want it? Jaha. Ytökönen syöntiä seuraavaksi. A cryptobiote a day keeps the time fall away. Cryptobiote. Wanna come work for me? Must be tough out here on your own. Yeah, I thought the Fragile Express had plenty of people. Plenty of traitors. Uh-huh. Not much left of us now. Safe for a few honest folks. And on top of that,
not much left of me either. Uh-huh. Butt soaked from neck to toe. I can't help you with that. I make deliveries. That's all. This is Bridges Central Dispatch. Freelance contractor Sam Porter Bridges. Receiver is standing by for drop. Headed into town. Mielenkiintoinen sateenvarjo. Watch yourself. Those things never stay gone for long. Jaha, muistimetallia. Mä oon tän alun nähnyt aikaisemmin, niin oon miettinyt, mitähän se Kojima on oikeesti poltellut, kun se on suunnitellut tätä peliä. The time fall fast forwards whatever it touches. But it can't wash everything away. Hmm. The past just won't let go. I'll see you around. Sam Porter Bridges. Joo. Tää on tämmönen kaveri, joka tykkää katoilla. Erikoisominaisuus Doomsi. Ja sitten kannamme lisää tavaraa. Pitäis päästä kohteeseen. Merta ja staminaa. Okei. Okay. Tässä pelissä on tosi paljon lisensoitua musiikkia. Saa nähdä kuka... Olisikohan mun moottoripyörän jäljet vielä jossain? Siinä oli ainakin lastia. Se on kyllä... Kyllä tää aika paljon muistuttaa Islantia tää paikka. Mistäköhän täällä pääsis alas? Sillä oli käynyt huonosti. Kelluntahaalari. Tää kellunta asu. No, taitaa mennäänkin mennä täällä. Vesi ei ole vaarallista, se on se Timefallossa. Don't be so serious.
Jotain karkoa, mikä on kadonnut. Too close. Beginning scan. Cargo verified. Thank you. Access perimeter required. Tonne ilmeisesti pääsen. Ops. Okei. You may select partial delivery to submit required cargo currently in your possession and return. Once the cargo submitted meets or exceeds requirements, you may designate the order complete at any time. Automaatit ovat tulevaisuuden tai itse asiassa nykyisyyden tekniikka. Laikkee tulee. Tässä näkee, että mitä on mennyt vietyä kohteeseen. Okay. On tossa jotain, mitä mun pitää vielä tehdä. What took you so long? It's not like the legend to come in late. Huh. Had to wait out the storm. Lost my bike and some cargo. Sounds like you've been through the ringer. You're running behind, but the cargo is still all right. Good work. See you next time. Kyllä mun reitti. No
varmaan jossain siellä lähempänä ollut vielä pari pakettia. B. B-tulos. Tämmönen tutoriaali. Jaha, erikoistehtävä. Ykkösprioriteetin, eli ei voi ilmeisesti kieltäytyä. Jaha, auto tulee. Jännän näköinen auto kyllä. Igor, Bridges Corpse Disposal. Sam Porter, I presume? Right. Not the touchy-feely type. Takuma said you had some kind of phobia. Bridges Corpse Disposal? What happened? Look, gotta get a move on. I'll explain as we go. Come on. Come and take a look. Raato. He's got a date with the incinerator. Polttohautaus. How long since he flatlined? We don't know the exact TOD, but I'd say it's been upwards of 40 hours. He wasn't quarantined. Not sick. This is a suicide. Uh-huh. Jesus. We're just lucky we found him at all. Got him on ice ASAP, but who knows when he'll go necro. Necro, Where are you taking him? Closest incinerator's to the north. This route's crawling with BTs. Sure you can't use another? I wish I could, but there's no time. Then just burn the poor bastard right here. You put all that chirilium in the air so close to town? Can't do it. Better that than trying for the incinerator. Hey, we can do this. We just need someone like you. With dooms. Well, he's already in the first stages of necrosis. If we don't hurry, this place is a crater. Come on, Betty. So how about it? Can we count on you? Then Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter. Sam. Just Sam. And I can't spot BTs. Just sense them. That's why we came prepared. A bridge baby, huh? Bridge baby. With its help and you, we'll be able to stay one step ahead of them. Auto. Makes me feel like shit every time. Well, you are plugging into the other side. The other side. Freaks me out too. Roll out! Miksi ton täytyy nousta noin korkealle? En tiedä. Hideo Kojima. Damn well pleased. No need for couriers like yourself. We had highways, airplanes. Hell, you could even visit other countries. Hard to imagine it now. As you can see, the Death Stranding poked us full of holes. If
fucked us beyond all recognition. Then if you were lucky enough to survive, the Timefall came and washed you away. Then those freaks from the beach showed up. The worlds of the living and the dead all mixed together. Kuulostaa tosi hyvältä. And that's when folks started holing up in the cities. Couriers like yourself got put up on a pedestal. Mun lemppari maailman loppu. Yliluonnollinen. Tällainen aito tässä. Son of a bitch. Rainbow! Jotenkaan jotenkin paha. How much further to the incinerator? This guy's about to pop. Shit. We're up to cut to the BTs. He's got us right where they want us. Get us out of here. Sam, can you see anything? Someone has zero eyelids working heavy down there, Billy. No, nothing. BB must be Buster or something. Jaha. Nyt ei mene hyvin. Tämä muistuttaa sitä ensimmäistä traileria tästä pelistä, mikä oli sellainen niin kuin, että mitä ihmettä me ollaan juuri nähty. Jumpscare.
interesting. Taas tää kahden käsityyppi. Miks tää loukkaantuu mitään? Huono juttu. Mikäs toi on? Hallusinaatio vai? Kaverilla on muuten aika monta tuntolevyä. Se oli hallusinaatio. Mikään toi on toi? Okei. Okay. Miksi sillä on tollanen? Mielenkiintoinen arpi myöskin tuossa vatsassa.
Voiko joku kertoa chatissa, mikä teidän tulkinta tästä on pelistä on? Koska niinku tää on, sanotaan nyt, maksimaalisen outoa jopa minulta. Falling down, London bridges falling down, my fair lady. Weird. Meidän eläviä on näköjään vielä. Meri vaan tää on tuonne lammajoki. Tuonne on virta. Repatriate. Okei, se voi, jos kuolee, niin se pääsee takaisin. What? Syntymätön lapsi toi BB. Jaha. Se on sitten oikeesti boksa. Once there was an explosion. A bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion. An explosion. That will be our last. Iso käsi. Hyvin outoa. Tietysti Kojima on pelit tuppaa olemaan tämmösiä niinku tutkimaan hyvin syvällisiä ja outojakin aiheita. Ehkä. Jos mulla on käsissä tavaraa, niin se ei vahingoitu, jos mä kaadun. Ensimmäinen pelikerta tässä pelissä, niin vähän ihmeessä. Toisaalta kannattaako tässä edes rynniä eteenpäin.
Tämä peli tykkää lähikuvista. Käsirauta varmuuden vuoksi mukana, että ettei uhoaks muille. Episodi 1, Bridget. Oh, you're awake. So, how does it feel to be back in the world of the living? Don't worry. I'm a doctor. Well, a coroner, originally. Yeah. Call me Dead Man. Dead Man. I'm well acquainted with the dead. Not like Jesse, you, of course. Bobby. Contrary to the name, I've never actually died. Päässä arpi tosiaan. I would advise against that. I'm no expert, but I can assure you it's for your own protection. See? So I'm a prisoner. These aren't handcuffs. They're cutting-edge devices that keep us all connected. Us? Oh, us. Yep. Bridges. Bridges. Humanity's best hope for the future. Or avoiding extinction, cool, if you prefer. Right. Where am I? What time is it? Watch me. Try pressing it against your skin, like this. Relax. That just means your body's got a good connection to the cufflink. Look, look. The cuffs will watch over you 24 hours a day. That is to say, we will. We're here to help. What the hell? 2 days? During that time, we took the liberty of collecting fluid samples from you. You're a repatriate. That makes you very special. What happened to the CD, guys? Varmaan huonosti. Central Knot was obliterated in the annihilation. Kokonainen kaupunki. Game over, man. Place is a crater. The only ones to get it continue were you, for obvious reasons, and your broken bridge baby. Is it all right? BB. Okay. It's been marked for disposal. Didn't work anymore. Why keep it? We lost everyone. Not just corpse disposal. My team, HQ, all of Redefort, every soul in Central Knot City. We're at our base, in Capital Knot City now. Or should I say, our new headquarters. Sudbury seemed the logical choice. But our implementation team has been decimated. And there's only so much they can do in 2 days. Things here are a mess. Fortunately, the director and his support team were out of town at the time, so the chain of command remains intact. I hate to do this so soon, but I have a job for you. Huh. This stencil is from when you repatriated? What's the other mark from? A clinging woman in a cave. Huh. I see. Aphanphosmophobia. No wonder you were out there alone, where no one could touch you. I'll try to be more careful, Sam. So, the job is an urgent delivery. I need you to bring the president some morphine. What president? America's gone. You talking about the mayor of Central Knot? No, not the mayor. America lives on, Sam.
The president is in the final stages of cancer, in critical condition, but there's still time. Lisää hyviä uutisia. Why me? Look, Sam. Do as I ask, and I promise it will all make sense. Why don't you do it? Ei ole ihan sen kuntoinen tyyppi. Because I'm not really here. Jaha, olen hologrammi. Apologies. This is just a chirogram. Chirogram. And here come the tears. Allergic reaction to the chiral transmission. I'm actually over in the isolation ward in the big triangle building. Chiral. Kahden asian yhdistämistä. Vastakkaisten asian yhdistämistä. Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter. Come on. You got morphine there. What's this about? Tell me the truth. The truth, Sam, is that America's last president wants to see you in person. Are you really about to say no? Kai se on pakko sitten. Very good. I'll see you in the isolation ward. Check the map on your cufflinks if you're lost, Sam. The isolation ward should be pretty obvious. If you're not sure how to get there, you can set markers and draw routes too. Try it out and you'll see what I mean. If you want to confirm you're headed the right way, check your compass. It'll never steer you wrong. Provided you have a destination, that is. Vanhoja rakennuksia kanssa on vielä jäljellä. Washingtonin tienoilla todennäköisesti. Central wasn't just home to Bridges HQ. It was also the seat of the Reconstructionist movement. If the president hadn't required special treatment, she would have never left. And if she hadn't, we wouldn't have either. Thank you.
ja